Palaan näihin opiskeluaikoihin, että meillä oli silloin tämmöinen mainio osastonjohtaja Yve Jalander, pitkän linjan elokuvamies, sitten me edesmennyt ja Yvellä oli tapana nukkua siis omilla luennoillaan silloin, kun se näytti elokuvapätkiä ja siitä on jäänyt hyvin lämmin muisto, että elokuvissakin saa nukkua. Esimerkiksi semmoinen on erittäin mieleenpainuva elokuvissa nukkumiskokemus, kun olin silloin kun asuin Lontoossa ja kävin paljon National Film Theaterissa katsomassa elokuvia töiden jälkeen ja lähdin sitten yhtenä työpäivänä tosi väsyneenä, tosi sateisessa kelissä, sotkin sinne polkupyörällä ja olin saanut sitten niin kuin vielä eturivin keskeisimmän paikan, koska olin sen ajoissa varannut sen lipun ja menin sitten tyytyväisenä siihen katsomaan italialaista pitkää neorealistista elokuvaa, jonka nimi oli Rocco and His Brothers. Ja nukahdin alkutekstien aikana siihen, enkä siis pystynyt, vaan yksinkertaisesti en pysynyt hereillä. Ja mua hävetti ihan hirveästi, koska se sali istui mun takanani ja kaikki näki, että mun pää koko ajan notkahtelee siitä ja että mä valun siitä penkistä alas. Ja sitten mun oli pakko vaan jossain vaiheessa lähteä pois, koska mä ajattelin, että mä kohta varmaan rupean kuorsaamaan. Ja se sali oli siis ihan täynnä viimeistä paikkaa myöten, paitsi sitten se eturivin keskimmäinen paikka, mistä minä olin sitten lähtenyt pois kesken elokuvan. No kyllähän se siis harmittaa Silviisi, jos sä ostat sen leffalipun ja sit sä meet sinne ja nukut suuren osan siitä leffasta, niin kyllähän se silloin harmittaa. Mutta jos sä oot katsomassa jotain leffaa, jonka sä oot nähnyt aikaisemmin, niin ei sit välttämättä ei. Mutta jos sä ostat leffalipun, niin kyllä se sit harmittaa. Et kyllä toki niin kuin lähtökohtaisesti kai elokuvia pyritään katsomaan valveilla. En minä tiedä, silloin kun nukkuu, niin eipä siinä mitään outoa ja ihmeellistä ole. Melkein kaikki ihmiset nukkuvat elokuvissa. Mä oon tavannut elämässäni yhden, joka sanoi, että hän ei ole koskaan nukkunut elokuvissa, mutta on siinä eroa kuitenkin. Oopperassa nimittäin nukkuessa tulevat kyljet kipeäksi, koska siellä seuralaisilla on tapana lyödä kipeästi. Elokuvissa saa nukkua rauhassa. Jos puhutaan itsestäni, niin olen nukahtanut kerran elokuvissa. Ja TV-tuoli on joku asia erikseen, että ei puhuta siitä, koska siihen liittyy niin paljon muuta. Mutta elokuvissa kerran. Se oli New Yorkissa vuonna 1985. Ja Swan, eli Joutsen, oli elokuvan nimi. Se oli ruotsalainen muistaakseni, Liv Ullmann näytteli siinä, mutta mulla oli niin hirveä siis jetlagi. Mä olin päättänyt, kun mä menen sinne, että mä katson kaikkia. Mä menen heti ja mä jaksan kaiken. Niin mä olin nuorikin silloin. Mutta sitäpä en vaan jaksanut, että sen siis suurimman osan nukuin siitä. Eikä se Suomeen koskaan tullut, että en ole siis siitä elokuvasta tiedä muista kuin nimen ja että olen sen nukkunut läpi New Yorkissa. Se on raivostuttavaa. Siis mä en myönnä itse nukahtaneeni, mä sinnittelen. Mä oon voinut pilkkiä, että mä saan semmoisia sätkyjä, mutta mun kumppani on aika lahjakas siinä. Enemmän vielä nyt, jos elokuva, mutta sanotaan, että kotona, että pystyy vielä lukemaan samalla, kun katsoo. Siis kaikki häiriötekijät, kaikki niin kuin yleensä popcornit ja rapistelut ja muut, mutta sitten nukkuminen, se on loukkaavaa. Tekijöitä, mutta myös muita katsojia kohtaan. Mulla on erittäin hyviä kokemuksia, että toisinaan nukkuu tosi hyvin. Esimerkiksi Suomen elokuva-arkiston esityspaikassa Helsingin Orionissa on niin mielettömän hyvät penkit, että oli kuinka hyvä leffa vaan, niin niissä tuppaa väkisin nukkumaan, mutta sitä ei tarvitse tehdä, jos on varustautunut energiajuomalla. Batteria mä yleensä käytän mukana. Film festival where people sleep in cinemas a lot, I think, is at the Cannes Film Festival. I've been going to Cannes for 19 years, and there's a lot of sleeping going on in Cannes because people rush around from meeting to meeting all day, and it's hot outside, and of course no one gets any sleep at all because they're out late, parties and things like that.
and then you go inside mosquitoes here out of control. And then you go inside and it's quiet. The seats are big and tall, and before long you start to hear people all around you snoring and breathing deeply, and a lot of people fall asleep. Kyllä se on ehdottomasti Tarkovskin Peili. Se on maailman suurin nukkumiselokuva. Ja tämä ei ole siis negatiivinen lausunto, vaan täysin objektiivinen, koska siis se elokuva on unenomainen itsessään ja sen elokuvan logiikka on sellainen suuri niin kuin mysteeri, jota on kiehtovaa katsoa uudestaan ja uudestaan. Ja siinä on pitkiä hitaita jaksoja, joiden aikana on niin kuin autuasta nukahtaa niin kuin unen maailmaan. Tietysti mä uskoisin, että se suurin syy on tietysti se vireystila ja väsymystila, jolla on suuri merkitys, mutta totta kai niin kuin tämmöiset seesteiset, rauhalliset jaksot, jossa on vähemmän impulsseja, niin ikään kuin edesauttaa sitä unitilaan vajoamista. Ja ainakin näin loogisesti ajatellut, mutta toisaalta mä oon joskus katsonut action-elokuvia ja ehkä mä en ole niin action-leffa mies, niin mä helposti nukun niissä action-kohtauksissa, vaikka siellä roiskitaan ja paljon tapahtuu ympärillä. No se taitaa olla sitä, onko se ranskalainen päiväkirja vai pariisilainen päiväkirja, ranskalainen päiväkirja, joka oli täällä Sodankylässäkin. Mä oon täällä Sodankylässä sen kerran nukkunut ja mä oon nukkunut sen jossakin muussakin paikassa. Mä en kyllä muista enää missä, mutta mä muistan, koska mä oon herännyt samalla kohdalla 2 kertaan. Silloin mä tajusin, että mä oon joskus aikaisemminkin nukkunut täällä. Elokuvakoulussa esitin ensimmäistä lyhyt elokuvaani koulun rehtorille. Se oli 7 minuuttia pitkä pätkä ja rehtori nukahti sen aikana. Kun joku tärkeä asia jää näkemättä ja havainnoimatta, niin siitä tulee paha mieli. Ja varsinkin kun elokuvan tekijä itse tietää sen, että yleisön ja katsojien pitäisi todella nähdä kaikki ja ymmärtää kaikki, ymmärtääkseen niitä hienoja asioita, mitä mielestä on sinne rakentanut. Ensimmäisenä mulle tulee nukkumisesta elokuvissa mieleen Tarkovski ja nuoruusvuodet elokuvakerhoajoilta. Mä muistan rakastaneeni syvästi niitä elokuvia, mutta kuinka ollakaan niin hirveän moneen niistä liittyy myös oikein kunnollisia nukkumiskokemuksia, ei siis pilkkimistä, että yrittää pitää niskaa paikallaan, vaan sellaista, että on siirtynyt niin kuin oikeasti sinne unimaailmaan. Ja sitten se siirtyminen on tapahtunut silleen huomaamatta paluu, jolloin niihin elokuviin on myös tullut sellainen kummallinen toinen taso, että ei voi olla ihan varma, että mikä on ollut sitä, mitä siellä Valkokankaalla näkynyt ja mikä on ollut siinä niin kuin siirtymävaiheen sekoitusta ja mikä on ollut omia unia. Ja mulla on jäänyt sekä Solariksesta että Stalkerista erityisesti sellainen muistikuva, että ne on niin kuin mulle niin kuin 2 elokuvaa. Että se todellinen elokuva ja sitten se elokuva, joka on mulla niin kuin sekoittunut mun uniin. Se sopii hirveän hyvin Tarkovski myös tällaiseen. Meditative films. Films that are meant to be meditative. Films where the visuals are supposed to seduce you, and they do. They seduce you right into sleep. Olin pihassa venyttelemässä lenkin jälkeen ja siinä meni semmoinen äiti lasten vaunujen kanssa ohitse ja sitten se palasi takaisin ja sanoi, anteeksi, saako häiritä? Mä sanoin, totta kai saa häiritä. Ja on pakko kertoa, että mulla on 4 lasta ja me oltiin katsoa Risto Räppääjää ja se on ensimmäinen lasten elokuva 10 vuoteen, missä hän ei ole nukahtanut. Ja sen mä otin aika suurena kohteliaisuutena. Mä joskus, jos on tosi niinku tylsä ja on itse väsynyt, niin sit mä oon vaan antanut luvan itselleni nukahtaa, että tää niinku tän ajan käyttää paremmin nukkumalla. Unia elokuvista siis. Sellaisia elokuvamaisia unia kyllä joo, missä on niinku leikkauksia
jotka etenee sillä niin kuin elokuvan tyyliin, mutta en ainakaan muista, että mistään tietystä elokuvasta olisin nähnyt unta. Kyllä unista löytyy usein palasia, mutta ne on tietenkin aika hahmottomia ja enemmänkin tunnelmaa kuin mitään täsmällisiä kuvia. Et mä luulen, että unista löytyy ehkä enemmänkin sitten johonkin niin kuin lyriikkaan tai sen tyyppiseen tekemiseen kuin varsinaisesti elokuviin, jotka on konkreettisia. Niistä täytyy tietää, mitä kuvassa on ja mitä ei ole. Joskus voi olla aika kiehtovaakin se semmoinen unen ja elokuvan rajatila, jolloin oma pää rupeaa siinä niin kuin kehitteleen omia juonia ja jopa niin, että se näköhavainto muuttuu semmoiseksi unenomaiseksi. Se on joskus aika jännää. Että ainoa, että sitä voi tietysti tilata etukäteen, että jos on hirveän väsynyt, niin sitten hän vaan nukkuu. Kyllä näin. Siis kyllä mä katson niin paljon elokuvia, että siis ensinnäkin unet on muuttunut siis tosi paljon elokuvallisiksi. Ja usein niissä on tämmöinen niin meta-elokuva rakenne myöskin, että siitä niin tavallaan tietää olevansa elokuvassa ja se on yhtä aikaa elokuva ja totta se uni. Ja jopa yhtä aikaa elokuva, totta ja unta, että saattaa sinne unessa tiedostaa jopa nämä kaikki 3 tasoa. Joo, kyllä. Et siinä mielessä just elokuvallisia unia, että se niin on ikään kuin se koko uni jotain merkillistä elokuvaa samalla kun se on totta. Siinä kohti, jos alkaa nukuttaa, mutta sitten tietää, että se elokuva on niin hyvä, että ei halua missään tapauksessa nukahtaa. Silloin mä otan aina hiukset. Mä alan tehdä niihin pieniä lettejä, sitten niistä leteistä isompia lettejä. Sitten kun mä oon kaikki hiukset tehnyt, mä puran niitä pikkuhiljaa ja silloin pysyy hereillä. Elokuvissa ei voi laulaa. Autoajaessa laulaminen on hyvä keino pysyä hereillä. Leffassa se ei oikein, tai sitä ei pidetä sopivana. You don't have to watch so many films, that's my message, because try to select the ones which interest you. That's what I do now in the festivals. I mean, when I was first starting, then I tried to watch all the films almost, but now I'm choosing, I only watch the ones which really seem interesting for me. And then you don't fall asleep, because you have picked this film and you really want to see it. Mites sitten, jos on nukkunut jonkun osan elokuvasta, niin voiko sitä sanoa, että on nähnyt sen elokuvan? Tämä on hyvä, tämä filosofinen kysymys. Sen elokuvan on kokenut, mutta onko sen nähnyt? Onko mä esimerkiksi, olen mä nähnyt nämä äsken mainostamani Tarkovski-elokuvat kyllä valveillakin ihan alusta loppuun, mutta jos on nähnyt oma versionsa siitä.